asiakas yhdessä palaverissa oikein hihkas, kun se näki meidän työn tulokset, että tämä muuttaa koko toimialan, niin se oli tosi kiva kuulla kyllä. Cuevas. Ja sieltä lähtee sitten ensimmäinen hyökkäys käyntiin. KuPS tulee röyhkeästi mukaan sinne boksiin. Ja sieltä lähtee ensimmäinen veto ja sinne menee maalin katolle. Upea veto sieltä Begollin jalasta lähtee. Ensimmäinen veto kohti Åland Unitedin maalia on nähty. Ja ensimmäisessä ottelussa myöskin Matilda Nurmi. Skilla ihan näin suomalaisittain. Veera Varis avaa aika rohkeastikin siihen keskelle Emmi Sirenille. Begolli ja hyvä jatko Krögerille. Kröger pääsee täyteen juoksuun. Kröger tulee, Sanni Ojanen on mukana. Kröger leikkaa boksin sisään, pääseekö vetään? Ei pääse vielä, vaan Begollille sitten syöttö ja noin upeasta! Upeasta syötöstä Begolli vastaa tähän huutoon. Aino Kröger nousee hyvin hyökkäykseen vasen oikeata kaistaa ja sitten aika namu passi siihen viereen. Ja näin sitten KuPS siirtyy jo 1-0 johtoon. Ei kauaa siinä nokka tuhise, kun jo Åland United joutuu katsomaan KuPSin maalia. Mulla tosiaan meni taas hetkellisesti toi näyttö. Sitten peuhkurinen Cuevas. Hyvin pyörittää nyt KuPS kyllä tätä omaa peliään tässä. Ja sitten lähtee vetoon. Hyvä blokki kuitenkin. Puolustus on tiukoilla siellä, kun KuPS tulee valtavasti päälle. Siellä peuhkurinen, Hartikainen ja kumppanit pistää palloa. Bosic suoraa kuitenkin harhasyöttö Begollille ja Begolli lähtee heti kiittää pallosta ja lähtee nousuun. Jakaa pallon kuitenkin vielä Krögerille. Missä tulee Krögerin sitten ratkaisu tästä? Se lähtee maata pitkin sinne maalille, mutta nyt ei maistu. Nyt ei maistunut, siinä tuli hyvä pallo kyllä. Menee kuitenkin läpi koko komppanian ja näin Åland United koskee viimeisenä palloon, joten kapteeni aineesta myös hänessä on tuon alakerran johtaja, ehdottomasti maajoukkue nainen monelta vuodelta jo, Matilda Nurmi. Oi, kun tämä on kyllä nyt vahva tämä prässi. Tähän myös Monika Haakselen tuossa haastattelussa, ennakkohaastattelussa sanoi, että KuPSin yhden kauden JYPKissä ja 2 onssissa on Matilda Nurmi korkeimmalla sarjatasolla pelannut. Nyt jää sitten siinä hieman jalkoihin Kröger, mutta pääsee hyvin ylös. Siren tulee pallon kanssa, röyhkeästi juoksee ja ottaa pallon mukaansa ja ei nyt saa pysäytettyä kukaan tätä Sirenin vauhtia. Begolli. Begolli kääntää taas, upea syöttö, mutta tällä kertaa Pille Raadik saa pidettyä siinä hyvin selustassa KuPSin pelaajat ja sieltä lähtee. Hyvin tulee sinne maalin edustalle ja pallo maaliin! Pallo maaliin upeasta kulmasta! Sinne joku käy tinttaamaan pallon ja Monika Haakström saa tästä kyllä hyvän pisteen itselleen myös, kun nähdään sitten vielä kuka siellä käy pallon maalin laittamassa. Se on Sanni Ojanen. Sanni Ojanen näyttää vielä, että mistä pelaajaa lähdössä tähän palloon. Peuhkurinen pistää hyvän pallon. Raadikon ensimmäisenä pallossa ja sitten aika vaarallisesti siellä Westerlund ja Hartikainen, eikä vieläkään. Sitten vielä yksi veto ja se on stolppa, joka kilahtaa seuraavaksi. Kyllä on KuPSilla aikamoista tykitystä tuolta 16 alueen sisältä. Åland United kestää, mutta golli. Hartikainen vetää kovaa. Kyllä on aikamoista vedätystä tällä hetkellä tuo Kuopion palloseuran Kauppila. Ja sitten lähdetään taas. Emmi Siren. Aino Kröger. Tarkkaa työskentelyä, ettei paitsiossa olla. Ja sitten hyvin blokkaa tuon vedon. Ja sitten vielä lisää on tulossa. Hartikainen ja pallo on jälleen kerran maalissa! Ja näin Begolli tekee jo toisen maalinsa tähän iltapäivään ja KuPS siirtyy pitkän
pitkän johtoon, pitkän hallintaa jakson jälkeen johtoon. Begolli, toinen maali jo hänelle tähän peliin ja vahvaa hallintaa. Ja sitten kyllä se maali vähän tuossa jo ilmassa oli ja leijui tässä. Siihen pystyyn Rotsille. Rotsi vastaan Anna Westerlund. Pallo kuitenkin olla Unitedille. Tästä siunautuu Loferski. Loferski leikkaa sisään. Ja sitten tulee hyvä syöttö ja sitten veto. Suoraan vasta pallon siitä, mutta hyvin ottaa Veera Varis siitä keskeltä kiinni tuon Monika Hagströmin kudin. Ja Peuhkurinen tulee katkoon. Begolli ja Rotsi. Rotsi vetää! Hyvin torjuu Matilda Nurmi. Näin pääsee taas torjuntatehtäviin Oulun Unitedin Nurmi. Pallon joukkueesta. Sieltä nyt lähtee sitten Monika Hagströmin pallo. Se tulee puskettavaksi sinne ja sitten puskee hyvin kuitenkin, mutta Veera Varis ottaa tämän. Bosic on siellä Kuopion palloseuralle. Avoimet ovet sieltä Emmi Sireen. Kröger. Oona Sireniä hakee. Begolli. Pääseekö Begolli syöttämään? On kyllä sellainen syöttökone tämä Begolli, mutta tässä kestää Matilda Nurmi hyvin tilanteen. Begollilta kyllä todella hyvää pelaamista tänään. 2 maalia jo tehnyt. Joten kyllä täällä pelaajat viihtyvät pidempääkin kuin 1 kausi. Begolli taas tekee tämmöisen hienon käännähdyksen pallon kanssa, mutta sitten hänet kaadetaan. Pallo edelleen kuitenkin Kuopion palloseuralle. Ja sitten olisi vetopaikka ja veto tulee hyvä torjunta sieltä ja menee myöskin paitsio. Ja Rotsi ei ole tästä tyytyväinen, tästä Hakalan tuomiosta. Tosiaan paljon hyviä paikkoja Kupsille tuosta siunautui. Loferski irtoaa jälleen hyvin pallon kanssa. Westerlund. Ja Monika Hagström. Olisi hyvä palloa lähettämään. Ja kyllä vain lähettää hyvän pallon Kit Loferskille. Loferski maata pitkä ja sitten sieltä juuri voitosta kentälle tullut Signe Aarna. Näyttää, että maaleja kyllä pystyy tekemään, jos vain tilanne suodaan. Ja ensimmäinen hyökkäys ja se on heti pallo maaliin. Signe Aarna 2-2 ja olipahan hyvä. Loferskin juoksu ja keskitys sieltä nyt vähän ilkuttaa juurikin maalin alustanut Kit Loferski. Tässä hyvä pitkä pallo sieltä. Loferski karkuun. Oona Sireen. Cuevas. Pääseekö tästä karkuun nyt sitten Rotsi ja kumppanit Begolli. Krögerille pitkä pallo. Ja nyt on lisää tulossa. Sieltä lähtee vetoon, mutta... Ja siellä että pallo maaliin menee! Kyllä menee! Nanne Ruuskanen! Sieltä vaan pistää vielä viimeisellä minuutilla pallon maaliin. Puolustaja Nanne Ruuskanen. Se liruu sinne maaliin. Niin kuin Ruotsissa ehkä voitaisiin sanoa, että sen den gliderin. Ja siinä tänään kyllä käy tässä maalissa aivan niin. Katsokaa tätä. Sieltä vain röyhkeästi ja Matilda Nurmelta. Ja se ei enää montaa minuuttia tämä ottelu vanhene. Ollaan jo pitkästi yli 2 minuuttia pelattuna lisää. Ja pallo pomppii siellä. Veera Varis nappaa pallon ja näin ottelu päättyy. Ja ihan viime minuutilla. Kups tulee ja ottaa todella tärkeän voiton, henkisesti tärkeän voiton. Olin jo tilannut tuon haastattelun. Asiakas yhdessä palaverissa oikein hihkas, kun se näki meidän työn tulokset, että tämä muuttaa koko toimialan, niin se oli tosi kiva kuulla kyllä.